Karjalan kunnaillale hiljaa tilo. Ja Karjalan koivi kattoo. Hiljaa. No. Ja hyvät kuulijat, me olemme nyt täällä maalaistalon navetassa ja minä olen tullut tapaamaan maanviljelijää, joka on täydessä touhussa. Minä en oikein pääse lähelle häntä, kun nämä siat on tässä pitkiä ja koira pyörii jaloissa. Ja voisiko mennä tuo porsas nyt johonkin muualle? Ja niin, hän on minun vanha tuttavani Helka Orvo Hynninen. Hyvää päivää, terve Helka. Hyvää iltaa. Joo, hyvää iltaa. Kiva tavata sinua, eli teitä. Mehän olemme aina teititelleet. Teititelkää pois vain. Niin minä arvasin. Minä haluaisin tiedustella maanviljelijä Hynninen, miten teidän tilallanne on järjestetty tämä kaikki tämmöinen ympäristöviihtyvyys sun muu tämmöinen, ympäristöviihtyvyys sanotaan nyt näin. Kaikki sonta ja lanta mitä syntyy, se lasketaan suoraan pellolle. Ja siitä sadeveden myötä se menee Kumpustrandin järveen. Jaha, eli, mutta mitäs, saako niin tehdä? Niin on saanut tehdä jo kauan. Niin on saanut tehdä jo iänmoisista ajoista lähtien. Vesikin on ihan sinistä. Vesikin on ihan vihreä. Sinilevä kukkii. Hiljaa piski. Hiljaa piski. Ei tuolle piski, se on sika. No, jaa, mutta eli teidän mielestä tämä on lisää järven kauneutta ja niinkö? Vai kun lasketaan kaikki vedet, nämä tämmöiset jätevedet, näkyy menevän tuosta lannoitteet suoraan tuohon järveen, että siis onko tämä ginilevä teidän mielestä niin kuin, kaunista? Vakavasti puhuen. Tuo on todella vakavaa. Se on siitä kiva aine tuo. Ginilevä ettää siihen. Kun sitä oikein juo, niin kuolla kopsahtaa. Turistit kuolevat, lehmät nuolevat toisiansa. Jaha. Toisiansa. Se on hienon näköinen ilta-auringossa tuo järvi se kiiltää sinisenä. Niin, siinä on tommosia öljyläikkiäkin näkyy olevan ihan mustana, eli sinisenään nimenomaan. Heitättekö tämän, kun minusta tuntuu, että nuo traktorin kaikki jäteöljyt ja kaikki, niin tehän heitätte suoraan näköjään tonne Jordaniin nämä kaikki. Juu, ne kun heittää sinne, niin ne ei näy, kun pinta on levän peitossa. Pinta on levän peitossa. Joo, kiitos. No, mutta nyt kun me ollaan täällä navetassa, niin onko täällä nämä eläimet hilluu täällä pitkin? Mitäs näille tehdään, näille jätöksille, mitkä täällä on nämä kaikki, kun tää nyt on ihan täynnä suoraan sanoen paskaa, että mihin nämä pannaan kaikki nämä? Juurihan minä sen sanoin teille, herra toimittaja, että ne kaikki lasketaan suoraan pellolle. Ja siitä pohjaa veteen ne menevät saastuttamaan. Ja siitä pohjaa veteen menevät saastuttamaan. Kiitos maanviljelijä Hynninen. Niin, hyvä vaan. Joo, hyvä. Tää on sietämätöntä, kun me olemme mitään polvia myöten tämmöisessä
tämmöisessä keltaisessa liejussa täällä ja koira nuolee koko ajan vasenta korvaa ja kissa oikeata. Niin tästä haastattelusta ei meinaa tulla mitään, mutta vielä kysyisin yhden asian teiltä, että minkä takia tuo traktori käy tuolla pellolla kaiket ajat, siis se ei tänne sisään kuulu, mutta tuolla ulkona mä huomasin, että se käy niin kuin aina vaan tossa ja pumppaa jotain. Kuinka kauan se on siinä nyt käynyt? Täytyyhän hänenkin jossain saada joutessansa käydä. Muutenhan siitä tulee aivan nurkkaa höperöksi ja röksi. Nurkkaa höperöksi ja röksi. Nurkkaa höperöksi. Eli tää on tämmönen inhimillinen tekijä, että traktorinkin täytyy saada jossakin käydä. Niin. Totta Mooses. No niin. Totta Mooses. No, eiköhän tämä ala loppumaan, tämä haastattelu, nimittäin nyt tämä Emla alkaa olla lähellä minun kaulaani kohta. Ja me sanomme näkemiin.